Sieltä ikään kuin vilkutellen lähtee ohjaaja Tea Huotari matkaan tämän todella, todella nopean kokkespanielin Malvan kanssa. Puhtaasti on tultu radan alku. Sieltä mennään harmillisesti 5 pisteen virheenarvoisesti tuo kontaktipinnan ohituspuomin alastulolta. Ja nyt Malva on niin nopea, että se ennättää tuolta valita seuraavaksi esteeksi uudelleen tuon puomin, kun pitäisi pujottelua tulla. Ja näin käy, että tästä tällä kertaa ei ole tulossa tulosta, mutta katsokaapa mitä vauhtia tämä kokkespanieli kiitää tuolla ohjaajansa perässä. Nyt päätetään sitten vähän hidastaa, otetaan tuosta pyöräyttäen nämä 2 seuraavaa hyppyä ja jatketaan rataa suunnitelman mukaisesti putkesta kohti loppusuoraa. Loistavasti korvattu.